Hei Nortikka. Niin, Mallu? Nortikka, voiks mä luottaa suhun, jos mä kerron sulle luottamuksellisen ja arkaluontoisen asian? Totta kai voit! Mä olen luotettava salaisuuksien pitäjä. Onkohan tää viisasta? Sä tiedät sen uuden väärentäjän, joka on nousussa. Se, joka on täys pölliä! Mun 80R15 on paljon parempi rikollisnero. Nortikka, mä oon se väärentäjä. Mitä? Mä oon se väärentäjä. Mitä? Mutta Mallu on väärentäjä. Miksi sä mulle kerroit? Mä luulen, että meidän opettaja Kakashi saattaa epäillä, että mä oon se väärentäjä. Ei kun mä tarkoitin, miksi sä kerroit mulle? Miten sä luulet, että mä pystyn pitämään tällaisen salaisuuden? Vaikka sä kertoisitkin jollekin, niin en sua uskois. Ai ei vai? Hei Suki! No mitä? Tiesit sä, että Mallu on väärentäjä? Nortikka, pidät sä mua tyhmänä? Toi on epäreilu! Toi on kompa kysymys! Ei Mallu voi olla väärentäjä. Hän on koulumme tähtioppilas. Hetkinen, sanoit sä just? Mitäs mä sanoin? Sä olit oikeessa. Nortikka, meidän pitää tehdä jotakin Kakashin suhteen. Mulla on hyvä idea. Hei Kakashi! Niin? Aaaaah! Ups! Mä liukastuin! Miten meni? Onnistuinko? Mitä sä tarkalleen ottaen yritit tehdä? Nortikka. Kakashi, sä elät yhä! Nortikka, sä teit reiän mun ketsuppipulloon. Mä epäonnistuin. Ei se mitään, Nortikka. Mä ostan uuden ketsuppipullon. Mitä merkkiä Mallu suosittelee? Jotain halpaa kopiomerkkiä? Kopiomerkki? Kakashi niin tietää. Kato, lähet puttoo. Noniin, eikö jatketa matkaa? Ei! Mä menen puhua tälle puulle! Hei puu! Hei! Vastaa! Vastaa mulle puu! Miks et sä vastaa? Mä hakkaan sun juuret mössöksi ja syötän ne madoille! Mun nyrkkiin sattuu! Jospa me nyt vaan jatketaan matkaa. Kakashi! Entäs mitä? Mä vaan kompastuin. Voisitteks te auttaa mut jo ylös? Hei, te seisotte siinä mun ympärillä. Etteikö te voi nyt vähän auttaa? Oikeesti, auttakaa mut ylös!